Onko Skene-vlogi päällä? Joo. Hei ja tervetuloa meidän ekaan matkavlogiin koskaan. Hyvät matkustajat, tämä on Intercity-juna Helsinkiin. Seuraavat pysähdyspaikkamme ovat Kitee, Kesälahti, Parikkala, Imatra, Joutseno ja Lappeenranta. Hyvää matkaa! Moi! Joo, tosiaan. Tervetuloa meidän Skene-vlogiin. Hei Seela, kato, kurkkapa tänne vähän. Tässä me nyt mennään isolle kirkolle tiimin voimin. Näin me tehdään. Tervetuloa matkaan. Ei. Et mä tajunnut. Kup, kup. Lapissa. Tääkää! Nyt me ollaan täällä ison kirkolla. Mä laitan se hyllyyn. Moi! Tänään me trollataan helsinkiläisiä. XT. Ja me aloitettiin Seelankaan jo. Mä puhuin tähän. Mä en halua kuulla. Joo, me siis kysyttiin taksikuskilta, mikä se autoa vaivaisi. Mikä tätä kaaraa riivaa? Siis se ignorasi meidät, ja sitten alkoi selittää jotain, että BS mua enää kiinnosti. Ei oo kallis ees. Pitäisikö tämä 2 euroa. Paska drink. Meidän aamupala. Rullaa. Loukalyys! Isovanhempien Nyt me ollaan tosiaan täällä vaan kahdestaan Seelankaan täällä jossain seikkailemassa, kun Aikku ja Iida, tai lähinnä Aikku alkoi väsyttää, niin ne meni Iidan kanssa takaisin hotellilla. Mä vähän kiinnostaa kuka miestä. Ja sit siinä on joku nainenkin. Niin tämmönen vatsas on tässä. Että Jotain ruotsia. tommonen kaveri ja sit tommonen neiti. Nyt me ollaan päästy Helsinki-tourin kohdassa siihen, että tossa on presidentinlinna. Ja me ollaan täällä. Jee! Tänään on tosiaan main day ja kello on kohta 12 ja täällä me ollaan valmistautumassa oikein. Me mennään noin, mikä ne on, kirppareille ja Seela meni sinne joo! Mä oon laittaa itseäni kuva. Nyt me mennään. En mä nyt halua tuhlata ruokaa, mutta kyllä ei ole just nyt kun nousta.
Yeah! Kohta me lähdetään sitten rai. rai. Klippaa. Nyt lähdetään. Tuskinpa mitsitään. Miten? Pitääks mulla olla joku Ei tullu edes Rai. Sunkaan en oo pissa. Tuli vähän tommonen äitimomentti tässä. Joo, tosiaan nyt on jo sunnuntai, oli vähän rankempi yö. Is on the zip. Mut kohta me lähdetään täältä hotellit poikkeen ja sit me mennään Heseen. Et joo. Yeah! Nyt me tultiin tänne luonnontieteelliseen museoon tosiaan. Täällä me nyt siis ollaan. Ekaa kertaa Krapulas museossa. I'm so fucking scared right now. I see Hannibal. Äijät. Mikä sun MP, kun tossa on dinosaurus? Onhan se nyt hei pelottavaa, hei. On se nyt hieno. I'm so fucking scared. I'm so fucking scared right now. Oona on isompi kuin toi hai. Ota, mä haluan tehdä. It's behind me, isn't it? Aktivoinnin kattaa konduktöörillä. Biljetter för vuxna och barn kan nu aktiveras i VR Matkalla-appen. Du får mer information om aktivering av biljetter av en konduktör. Tickets for Matkalla app. You can get more information on ticket activation. Kohta ollaan mummolassa. Nyt kello on jo aika paljon ja mä oon ollut jo aika monta tuntia siis kotona. Mut mä tosiaan siis unohdin kuvata silloin kun me päästiin Joensuuhun. Mut joo. Mä rupeen nukkumaan ja tää vlogi varmaan päättyy tähän.